Nyt kun data on tallessa, niin sitä pitää alkaa siivoamaan. Aloitetaan sillä, että kopioidaan tämä kaikki teksti. Kopioidaan, luodaan uusi taulukko tai välilehti ja sinne liitetään se määräten vain arvoina. Ero on siinä, että nyt täällä lukee 1,6 tämän solun sisällä, kun taas täällä siinä ei suinkaan on siinä näyttää olevan 1,6, mutta ei siinä oikeasti ole, kun siellä on se import html-funktio. Se jatkaa sitä. Näin, tämä on pelkkää tekstiä. Sitten voidaan tehdä tästä luettavampi tasaamalla nämä solut sen levyiseksi, mitä tuo teksti kulloinkin vaatii. Valitaan ne kaikki ja tuplaklikataan kahden solun välissä. Täällä yläsarakkeessa niin se levittää ne sopivaksi. Ja nyt voidaan aloittaa.